Tervetuloa meidän matkaan. Saavuimme juuri tänne edelliseen yöpaikkaan tai Kevinin tädin luokse. Käytiin hakemassa auto keskustasta ja katsotaan pojat. Siinähän on tämän vuoden Nissan Titan. 5,6-litrainen V8 moottori ja kaikki herkut. Aivan hyvä. Tämähän on 6 rekisteröity. Sieltä saa ton keskipenkin nostettua vielä, että sinne saa 3 ihmistä eteen ja 3 taakse. Plus vielä sitten loput lavalle. Aivan hyvä, tilava, turvallinen perheauto. Mitäs muuta? Purkataan tonne. Tätähän me ei avattu vielä kertaakaan. Ei. Uusi kokemus. Sinne saa teltan lavalle varmasti ja kivasti huilaa siellä sitten matkan päällä, jos niikseen tulee. Jättää vielä vaikka tailgatein auki, niin mahtuu siellä jalat suorassa nukkumaan, jos se ei riitä. Kuskilla on aivan hyvät oltavat. Kevin varmaan suurimmalti osin tekee nuo ajamiset tossa, mä nautin vaan kyydissä istumisesta. Ja sieltä löytyy kaikki, mitä nyt tämä ikäisestä autosta kuuluukin löytyä. Vakionopeuden säätimet ja kaikki muut peliterensselit. Bluetooth radiossa, niin saadaan musat soimaan puhelimesta kivasti. Ja mitä vielä? Nelivetoa, takavetoa, hidas nelivetoa. Namiskuukkelia liikuttelemalla saamme aikaan ajo-ominaisuuksiin vaikuttavia asioita. Kyllä. Mistä sä avasitkaan se konepenkki? Sieltä löytyy. Tuossa. Kurkataan vielä tonne pellin alle. Sieltä se tosiaan 5,6-litrainen V8. Ihan decent. Aivan hyvät käyntiäänet oli myös. Niitä kuulette sitten varmaan jossain vaiheessa. Että ensi tilistä sitten tämmönen myös Suomessa. Näin. Kiitoksia. Tähän vielä tämmönen. Tällä on ihan hyvä reissata varmaan. Nyt lähdetään. Kevin painoi kaasua ja beefjerkit ja lippalakit ja kamppeet. Oliko tuo ovi kiinni? Varmaan. Kyllä on. Siellä kadulla on. Kyllä ne kadulta löytyy takaisin tullessa. Jep. Ei mitään. Ensimmäisenä nytten ajetaan rajalle. Yhdysvaltojen rajalle siis. Kyllä. Yli. Toivottavasti. Ja ettei tarvitse mennä ali. Ja sitten Seattle. Näin. Ja sieltä katsotaan sitten jotain muuta jatkoa tälle tarinalle. Varmaan käydään katsoa vähän paikkoja ja nopeasti ja sitten Kurt Cobainin kotitaloon, eikö se näin? Joo, Käydään koputtaa käydään. kahveilla. Niin. Joo. Ja sitten mikä se oli se? Leavenworth. Jep. Se pitäisi olla hieno paikka. Kulma. Ehkä nähdään siellä. Läpällä yritettiin raja yli ja päästiin. Päästivät meidät konnat ja vielä varastetulla autolla. Näin on. Ei kun lainatulla. Lainatulla, niin Joo. kyllä. Joo. No jos $800 pitää varastamisesta maksaa, niin se on sitten ihan hyvä. Se on ihan. Ja pitää palauttaa. Kyllä. Joo. Ei mitään. $6 piti maksaa vielä tuolla tädille, että saatiin
leimat kustannettua. Mustetta meni varmaan sen verran siihen. Kyllä. Eihän siinä mitään muuta syytä ole. Ei sinä oo. Ei. Multa ei otettu mitään. Niin totta, Tää se oli onkin vaan loistava. minä. Niin. Ei perhana sentään. Joo. Ei auta. Mutta joka tapauksessa. Jenkeissä. Kyllä. Ja aikaisemmin ei ollut puhetta tästä savusta, mikä täällä on. On siis koko brittiläinen Kolumbia käytännössä palaa. Ja sitten tänne rannikolle päin tuuli puhaltanut sisämaasta nyt viikon verran, niin täällä on niin kuin näkyy tästä aivan tollaista utua. Tuolla pitäisi olla Mount Everest näkyä tuolla, mutta eipä näy. Mä sanoin sulle, että me otettiin sen väärän. Että kun sä et ikinä kuuntele. Miten sä luet tota karttaa? No joo. Niin, nyt ollaan täällä. Ties missä. Ensimmäinen etappi varmaan niin kuin jollain asteella nytten saavutettu, kun olemme päässeet Seattleen näin suomalaisittain lausuttuna. Ja täällä nyt ajateltiin heittää tämmönen pikkuinen lenkki ja tuossa näkyy Space Needle. Nyt on tallennettu tähän. Voidaan käydä näyttää, käyty on. Kyllä. Thank you very much. 250 Ja kilsaa ollaan punaiset. tultu niinku auton vuokraamispaikasta. Niin, aivan. Juu. Ja täytyy sanoa, että Nissani kyllä kohtelee meitä oikein upeasti. Kyllä. On kyllä hieno. Tuntee itsensä isoksi täällä isossa maailmassa. Niin. Paremmin kuin Nissan Micralla kenties. Se olisi pienempi piirissä. Mutta tässä tätä nyt on tämmöistä kaupunkikuvaa Seattlesta. Tää on noin niin 5. Avenue pohjoispuolella ollaan nyt. Harrison Street ylitettiin ja tällaista. Katsotaan kun päästäänkö pois täältä kaupungista vielä. No niin, mäkin on sitten välillä linssin takana. Sami saa kertoa loput. Olemme käytiin tekemässä ostoksia. Ostettiin paperia. Tässä oli mitä olikin jo tuolta biisistä mukana, mutta sitten mitä muuta ostettiin? Ostettiin limpparia, vissyvesiä, vähän salamia, jäätä Ja ketusti. kauhea määrä jäätä ja sitten snacksia vähän siitä. Ja nyt näillä todennäköisesti saattaisi tämän illan pärjätä. Ja tämä autohan vaan niin edelleen jatkaa ällistyttämistä. Tää on kyllä, tällainen pitää saada kotiin. Nimittäin vettä mahtuu myös penkin alle. Täällä on tämmönen oikein hieno tila, johon saadaan niinku vaikka mitä. Tää on kyllä huikeeta tilaa ihme suorastaan. Oliko yllätys, että iso auto on tilaa ihme? Kauppareissu nyt päätökseen saatiin. Ja sit lähdettiin ajelemaan vaan, että nyt etitään tiemme seuraavaa stoppiin, mutta päädyttiin ajelemaan tämmöiselle periamerikkalaiselle omakotitalon alueelle. Kiinnitäpä huomiota ne. Ja kiinnitäänpäs huomiota kaikki tohon noin tyylikkääseen Jeep Cherokeehin tuolla. Ai että, ihan niin kuin olisi kotona tommonen. Joo, varmaan löydettiin itse asiassa nyt vähän isommalle tielle takaisin, mutta olipa hauska tommonen omakotitalon alue tossa noin. Suburban alue. Kattokaa nyt. Olemme Yhdysvalloissa. Niin, nyt löydettiin tiemme pois sieltä ja nyt saavuttiin tällaiselle niin kuin, aivan tällaiselle pienen kylän ostoskeskukseen ja sitten tuolta löytyi tommonen... Lake Forestin Joo. kylän. Joo, kyllä. Lake Forest Bar and Grill. Sieltä voisi saada jonkun hyvän steikin tähän näin. Vähän tuo nälkä alkaa jo olemaan. Kello on kuitenkin jo ihan illallisaika. Mutta on vaan niin ahtaita välejä, ettei me tossa on yksi paikka, mutta ei me mahduta siihen.
viedään tonne toiselle. Isojen autojen puolelle. Niin, näin sanotusti. Mutta onpa kyllä hauskan näköinen. Tai sit tolle puolelle kanssa. Mä mennään tästä läpi. Niin kuin naiset parkkiin. Niin kattokaas nyt on muuten hyvän näköistä. Aivan hauskan näköistä. Jääpä siihen. Keula menee jo tonne yli. Meneekö? Nyt tultiin tähän oikein kauniiseen Lake Forest Bar and Grill ja tässä meille tuli tarjoilija ja toi ensiksi juomat ja kysyi, että mitä tilaisimme. Lähti viemään tilausta ja toi sitten meidän kokikset tähän pöytään ja kääntyi Samille ja hän luuli sinua, koska sinun pää oli hyvin matalalla, niin Benedict Cumberbatchiksi. Elikkä ollaan nyt näköjään julkisuuden seurassa tällä matkalla. Kyllä. Oikein hienoa. Tultiin tämmöiseen paikkaan kuin Squirrel Tree Motel ja tässä sitten yövytään tämmöisessä pikkukämpässä. Kyllä. Joo. Ja tää on nyt niin kuin oikein, näytitkö kylttiä? En. Zoomataan sinne seuraavaksi. Oikein niin kuin tämmönen roadside Kyllä. motelli. Tuolla oli pari semmoista hillbilliä kaljoita tuolla baarissa, kun tultiin äsken tähän paikalle. Sitten oli muuten hyvä tossa on metsäpalo jonkun 10 mailin päässä Niin. tästä näin. Siellä loimus oikein Joo, rinne. siellä oli metsäpalot käynnissä. Kyllä. Näytti hauskalta näin pimeällä. Hurjaa, mutta ihan siistin näköistä. Kyllä. Mutta nyt kaljan ja suihkun kautta nukkumaan. Kyllä. Tässä oli juuri hyvä kommentti. Niin. Täällä meillä nyt on 30 astetta lämmintä, että hajotkaa pakkaseen. I'm gonna change it.